No niin, morjesta. Se olisi seuraavan videon aika ja otetaan pieni katsaus, missä mennään. Kylvösysteemihän meillä on semmonen ollut tässä nyt useamman vuoden, että me keskitytään tai lähdetään matkaan juurikkaan kylvöillä ja sitten meillä on yhteistyötilan kalustolla hoidetaan puitavien kasvien kylvöä ja että muokkaushommat hoidetaan kukin sitten omalla kalustolla. Sitten saadaan juurikkaat maahan, niin laitetaan meidän veturi sitten ruiskun eteen ja aika välittömästi nyt kun kasvirepertuaari on tällainen, niin saadaan lähteä sitten kasvinsuojeluruiskutusten kanssa matkaan. No niin, nyt kun ollaan tässä ruismaalla, niin vilkaistaan vähän tarkemmin miltä täällä näyttää. Täällä on tosiaan 5 päivää sitten suoritettiin ensimmäinen kasvinsuojeluruiskutus ja tähän ajettiin rikka-aineeksi toi Pixaro Premium ja kun oli ensimmäisessä jaksossa puhetta, niin Medax Max korrensääteeksi 0,5 kilon annoksella ja tässä nyt meillä on vieressä koeruutu, mikä jätettiin tähän ja nyt jo alkaa selvästi erottua, että tämä ruiskuttamaton on lähes 10 senttiä pidempää ja on niin kuin selvä ero kasvuston jämäkkyydessä havaittavissa jo tässä kohtaa. Tämä rukiin kasvu on ollut kyllä huikean nopeata ja edistys tässä nyt viimeisen 2 viikon aikana, että täällä alkaa näyttää siltä, että kohta alkaa lippulehti tulla esiin ja aika pian saa olla sitten asialla toisen korrensäädekäsittelyn kanssa. Mutta nyt kun lämpöä ja kosteutta on riittänyt, niin edistys on kyllä vauhdikasta. Seuraavaksi sokerijuurikkaa ruiskutusten pariin nyt kun näyttäisi, että tuuli tyyntyy ja iltaa kohti keli paranee, niin täällä on tosiaan juurikkaat jo ehtinyt nätisti taimelle ja alkaa rivitkin pikkuhiljaa erottua. Nyt muutamana vuonna kokeilumielessä perustettu kevytmuokkaamalla juurikaskasvustoja ja siitä on ihan positiivisia kokemuksia, että erityisesti kuivina keväinä niin se kevätkosteuden säilyttäminen tuolla kevytmuokatulla on erittäin positiivinen asia. Sitten negatiivinen puoli on rikkapaine. Muokkaus on hieman nopeampi suorittaa kuin kyntö. Ja toisaalta sitten on pystytty lannan levityksen jälkeen niin yhtä aikaa sitten kultivoimaan ja kyntämään saadaan se lohko tehokkaasti muokattua. Ja voidaan tässä nyt kesän mittaan havainnoida, että mitä eroja nämä muokkaustavat nyt sitten saa aikaa. Perinteiset juurikaslajikkeet on kyseessä, niin silloin mennään Petasana Target Dramat-ohjelmalla ja meillä onkin nyt sitten ensimmäinen torjuntakierros ajettu, niin tässä on 2 lohkolla tosiaan juurikasta ja tehtiin nyt semmonen homma, että lisättiin tuohon toisen lohkon seokseen 0,3 litraa tanarista. Päästään seuraamaan, että nähdäänkö siinä mahdollisesti eroja torjuntatuloksessa, niin tähän voidaan sitten perehtyä
tarkemmin tulevissa jaksoissa. Tarkoitus on, että Tanaris on tosiaan mukana koko ruiskutusohjelman tällä lohkolla. No joo, tultiin tähän vielä lopuksi käväsemään tässä Hernemaalla ja täällä on meillä laikkeena NOS Impact ja tavoitetiheys on siinä 80-90 itävää siementä per neliö ja tässä on nyt sitten rikkatorjunnan osalta toteutettu ruiskutus juuri ennen herneen taimettumista Konaksiksella annoksella 0,9 litraa hehtaarille ja siellä on sitten seoskumppanina saman suuruisella annoksella oli sitten Feeniksiä. Ja no, nyt on ruiskutuksesta 3 päivää aikaa ja herne alkaa tulla selkeästi taimelle ja merkittävää viotusta tai muuta vaikutusta se herneeseen huomaan, mutta jää nähtäväksi ja seurataan kasvuston etenemistä sitten kesän mittaan. Mutta ei mulla tässä kohtaa muuta kuin kiitoksia kun seurasit ja me lähdetään suunnittelemaan ensi viikon rypsinkylvöjä ja sen jälkeen toivon mukaan olisikin sitten kylvöhommat tältä keväältä paketissa. Jees, ei muuta kuin kiitoksia ja palataan seuraavassa videossa aiheeseen.